Joo, tässä taas. Ajattelin itse asiassa tehdä jutun Afganistanista vasta myöhemmin parin päivän päästä, kun jotain on tapahtunut. Mutta asiat onkin tapahtunut nopeammin kuin mä uskoinkaan. Taliban on kuulemma ottanut Kabulissa tämän presidentin palatsin jo haltuunsa. Lentokenttä on kuulemma tulitettu ja joidenkin mukaan presidentti on niinku karannut jo maasta sinänsä. Joo, tässä on viimeisimpiä uutisia, mitä että British Airways on käskenyt lentäjiä välttämään Afganistanin ilmatilaa jo sinänsä. Eli tämähän on aika yllätys sinänsä. Kuvittelisin, että ihmiset, jotka pakeni Kabulin pääkaupunkiin, on niin kuin, että hei, nyt nämä tulee sinänsä, nyt meidän täytyy taistella sinänsä. Mitään ei tapahtu. Tässä vaiheessa oikeasti katson, että tässä on joku näköharha, mitä me ollaan nähty. Kun asiantuntijatkin on täysin pihalla. Tai sitten ne tiesi totuuden ja meidän poliitikot valehteli meille sinänsä kai, että pelastaakseen meidän oman maansa. Että tämä tapahtuu niin, me päästiin irti tästä sotkusta sinänsä. Yhdysvalloissa se on erilaista, koska se etupäässä huolehti kaikista, kaikki muut sitten joutuu lähtemään. Taliban ottaa koko maan haltuunsa. Mitään vastustusta ei ilmennyt. Merkittävää ainakaan. Tietysti voihan tässä edelleen mahdollisuus olla, että kun Taliban yrittää hallintoaan saada haltuunsa, että se rupeaa sitten no, tekemään karmeita tekoja ja sitten heimot eri sotapäälliköt ja muut lähtee sotaan, ja sisällissota tulee. Tai Taliban hajoaa niin kuin ainakin jossain määrin, tai no, sisäisesti tai ulkoisesti näyttää yhtenäiseltä, sisäisesti ne tappelee vähän eri tavalla tietysti, suuremmilta ja pienemmillä. Mutta tiedä häntä, miten tässä on käynyt. Kukaan ei nyt kommentoi, että menisi kaikki länsimaiden tekemä työ parikymmentä vuotta ja paljon rahaa, mitä yritettiin rakentaa demokratiaa, eri ihmisoikeuksia ja muita, että valuuko ne kaikki hiekkaa. No, en tiedä vielä. Toivon ainakin, ettei, mutta jostain syystä, koska olin kyyninen ja pessimistinen, katson etteivät. Ja mä mietin, ehkä tässä myöhemmin selviää, miten nämä talibanit niin kuin oikeastaan pystytään. Ja onko kaikki niin sanotusti, kuuluuko ne edes talibaniin? Ehkä osa on vaan heimopäälliköitä ja muita, ne saa paljon miehiä tähän sotaan, että hei, me voidaan mennä, voitte ottaa sotasaalista ja muuta, kaikki naiset, jotka miellyttää teitä, voitte ottaa vaimoiksi ja niin päin pois, ja sitten voimme tappaa kaikkia muita, jotka on vähän kilpailijoita tai muita, jotka oli entistä hallintoa ja muuta vastaavaa. Eli tämä on tapahtunut. Ja sitten sanottuna mäkin yllätyin. Mä jotenkin kuvittelin, että oikeasti se Kabul, jossa on kaikki ihmiset on epätoivoisia ja muuta, tietää kuolevansa, että ne taistelisi loppuun asti. Mitään ei tapahtunut. Eli tässä kaikki mitä tietoa, mitä meillä on näytetty eri uutisissa ja muissa, joidenkin on pakko olla valeuutista. Ehkä Afganistanissa itsekin Kabulissa ne asukkaat jotenkin kuvittelee, ehkä ne asuu oikeasti omassa kuplassaan, ne ei näe vaan mitä maaseudulla tapahtuu. Mä ajattelin, että tästä tulee joku piiritystilanne, jossa Taliban yrittää näännyttää puolustajat nälkään ja janoon. Mutta mitään tällaista ei tapahtunut. Ehkä ne oikeasti pelkäsivät, että näin tapahtuu ja päättää antautua. Toisin kuin sinä sä ajattelet, että ehkä ne nyt tapaa niin paljon ihmisiä sitten. Katsotaan nyt. Toivotaan, että Taliban nyt ainakin sen verran vähän rajoittaa, että se vaan, no, mä koitan pitää lapsille ystävällisenä sinänsä, että se ottaa vaan niin sanotusti vaimoja, myös sellaisia yhden yön vaimoja ja muita vastaavia taistelijoilleen. Ja sitten vastaavasti koittaa olla pistämästä kauheasti niin kuin porukkaa vaakatasoa miehiä siis etupäässä ja no. En oikein tiedä. Tämä on niin kuin hämmästyttävää. Miettikää. Muutamassa viikossa, ei edes kuukausia. Tai en tiedä, kuuluuko tähän edes kuunnella viikkojakaan, kun tästä päätettiin lähteä. Niin vahvaa oli näiden Afganistanin joukkojen ja uusien ihmisten niin kuin uskollisuus ja taistelutahto tällaista ääri-islamistisia hallintoja vastaan. Ja miettikää, kaikki syöksy sen Talibanin puolelle ja taistelemaan ja tätä. Me ei nähty missään vaiheessa kai koko kuvaa, mitä Afganistanissa tapahtuu, mitä ne ihmiset tekee. Eikä ne paikalliset Kabulissa tai muuallakaan nähnyt. Tai sitten niille valehdeltiin. Tai ihmiset oikeasti ne
heimoalueella tai maaseudulla asuvat ihmiset valehtelivat, niin kuin miehet ja kaikki muut. Heti kun näyttää, ne hyppää tähän voittajan kelkkaan, niin kuin historiassa on tapahtunut. Hei, mä pääsen vallottamaan, mä saan aseita, voin olla joku hemmetin soturi sinänsä, mä saan vaimoja ja resursseja, mä voin ottaa kaiken, mitä tässä on. Ehkä tämä tapahtuu. No, tätähän voidaan selvitellä seuraavat vuosikymmenet. Se oli vaan tavallista kansaa nyt, mutta pitäisikö mun hirmuisesti enää sääliä, koska ne ei taistelu vastaan tätä Talibania, vaan pikemminkin näyttää, että iso osa meni sen puolelle. Tässä kaikki. Jatko.